Mun papalla Hannulla on ollut tapana kertoa sellaista kalastustarinaa siitä, kuinka hän on saanut hauen sillä tavalla, että on heittänyt ensin kaislikkoon uistimen ja se on jäänyt siihen roikkumaan ilmaan ja sitten se hauki on hypännyt ja napannut sen uistimen siitä ja sitä kautta hän sai sen hauen. Niin nyt on hauska huomata, että tätä nykyään mulla on itselläni vastaavanlainen kalatarina kerrottavana siitä, kuinka mä oon... Älä, ihan rauhassa. Se haavi olisi kyllä ihan jees. Vätsärin erämaassa. Onko se rauta? Saanut. Aloitimme Nuorttijärveltä kulkien Vuontisjärveen ohi Routasen kurulle, mistä jatkoimme matkaa Vätsärin Ylänko-alueelle, katsastaen Lujapuolijärven ja Pikku-Äälisjärven, mistä kiemurtelimme takaisin tienvarteen Sevettijärvelle, johon päätimme vaelluksemme. Ystävämme Sonja ja Henkka olivat matkassamme vaelluksen 2 ensimmäistä päivää, minkä jälkeen jatkoimme matkaa kaksin. Vihdoin pääs reissuun. Jäi noin alkukesävaellukset kokonaan tekemättä, kun oli asunnon myyntiin ja muuttoa ja muuta projektiin, mutta nyt päästiin vihdoin Vätsäriin. Ja nyt on tosiaan elokuun alkupuolta ja täällä on pahtava helle 25-27 astetta luvattu tänne päiville. Piti ottaa ihan shortsit mukaan, että pärjää sitten tämän helteen kanssa täällä. Ei se ollutkaan siihen. Jos viime kesän kumpikaan kesävaellus ei varsinaisesti ollut kovin kesäinen, niin nyt ainakin on. Näyttäisi olevan jotain kalavehkeet mukana sullakin. Kyllä, tänään saamme kalaa. Mikä on kohdekala? Hauki. Hauki, se on hyvä. Kaikista helpoin hauki. Ei alamittaa. Joo. Mutta ollaanko me sitten tyytyväisiä, että jos nousee jotain muuta kuin haukea vai Ei, kyllä me ollaan pettyneet niin 4 kilon taimeniin, me halutaan haukea. No, etsitään sitten haukea ja päästetään muut pois. Me löydettiin just järvi, missä pidetään lounastaukoa ja varmaan pitää pulahtaa uimaan. Oi että mitä hellettä. Mutta ekapa pari heittoa, että jos tulisi kalaa. Mä en nyt heti laittanut peruketta tähän, mutta sitten on tämmönen kirkas värinen kuin auringonpaiste ja uusi peli. Katsotaan miten saa nähdä, pitääkö solmu. Kalaton. Tomaattisalmi ja feta. Jep, ja sitruunaa. Paljon sitruunaa. Siinä on nyt sit feta, salvi ja kirsikkatomaattipasta. Jälkkärijätskiä täällä. Ehkä tosta pinnalta vähän mennyt sellaiseksi pehmikseksi. Oispa joka päivä. Joo, tää ei taida toimia kuin ensimmäisen vaan. Kävelty joku 4 kilsaa. Ihan rikki. Niin, just mietittiin, että kuinka kauas jaksaa tänään kävellä. Ei ihan hirveän kauas kyllä. Mun puolesta voidaan jäädä vaikka tähän, voihan teistäkin. Mihin No vähän kauemmas. Niin. Olisiko semmoset pienet järvet semmosia hyviä kalajärviä? Vai isot, koska siellä on isoja. Mut sit me ei päästä sinne keskelle. niin, ja sit ne on tällaisella kelillä siellä keskellä ja syvällä. Mä tulin kalojen valtakuntaan. Ne lähestyy mua. Sä oot syöttinä siellä vai? Ehkä tälleen saadaan ne kalat, kun ne kiinnostaa musta. Tää ei mitään parran puremista, mutta ainakaan itikan puremista ei tule mitään. Mä jossain vaiheessa sanoin, että olisikohan ollut niinku 18 kesä. Pitää vähän breikki. Paljon me ollaan tullut? En tiedä, joku 5 kilsaa. Varmaan vasta. Niin siitä autolta 5. Joo. Eli 1,5 kilsaa meidän lounalta. Oi.
Joo, ei voi kyllä mitään kilsoinnit kahmia. Erittäin hieno saari, mutta vesi niin matalaa ja seisovaa ja kalatonta, että mennään eteenpäin. Ei vitsi, se on tosta noin näkyy. Mut miten mä saan sen iskevää tähän? Mä menin sen edestä, se vaan ei tehnyt mitään, mutta se vaan seurasi aluksi ja sitten ei kelpaa. Tuli tosi laiskasti tohon noin, mut ihan kunnon kokoinen hauki. Se on tossa noin. Mä vein haavilkat pyydystää sen. Nyt se seuraa. Eikä, se on niin hidas. Nyt se seuraa. Jep. Nyt se seuraa tässä. Se lähti seuraa. Mä ongin sitä. Otti, ei! Nyt se hyökkäs, mutta ei ottanut kiinni. Se ongelma, että se on, kun mä menen sen ohi, niin se lähtee ihan sikahitaasti seuraa. Joo, ja sitten niin hitaasti, että tiedät, että tää menee pohjaan, jos mä yritän. Joo. Saarikin harjoittelee. Ei tainnut lentää minnekään vielä. Se ei ole vielä avattu. Okei. Nyt. Sä voit kokeilla välillä pään yli ja välillä tolleen sivuttain. Hei, sä et pidä vasemmalla kädellä. Sun pitää vasemmalla kädellä pitää siitä kiinni sieltä niin. Noin. Ihan hyvin se meni. Ja illan lisäksi on tulossa härkisohrattoa. Sonjan kehittelemä ohrattoresepti, eli siinä on kaikkia kasviksia ja härkiksiä. Ja Kehiteltiin sitä varten, että ollaan tekemässä retkiruokakirja 2. jatko-osaa, Jep. mutta nyt me tehdään se yhdessä. Jep. Ja siihen Se tulee tulee ehkä enemmän tulta kuin aiemmin, mutta muutamia tämmöisiä vaellusreseptejä kanssa, mitkä voi kuivata sitten. Eikö nyt ollut enemmän suomalaisia makuja? Joo. Ei me niinku kategorisesti ole jämähdetty siihen suomi-hommeliin, mutta selvästi enemmän Joo. suomi-inspistä. On vaikka ohraa tai on kauraa jostakin riisin sijasta. Tai... Jep. Ja oliko enemmän myös luonnon antimien hyödyntämistä? Joo, todellakin. Mä oon eräopas, niin me ollaan niinku paljon hyödynnetty tavallaan tietotaitoani. Mutta kaikille luonnonkasveille me pyritään kyllä laittaa sille vaihtoehto, että vaikka talvellakin voi tehdä käymällä sit kaupassa. Mutta tulee keväällä. Okei. Jep. Ensi keväänä. Odotan innolla. Kiva. Paitsi mä pääsen kyllä syömään nää etukäteen. Jep. Ja oot päässyt jo toviin, koska tässä Niin, kyllä tulee totta. sellaisia reseptejä, mitä me ollaan tässä vuosien varrella kokkailtu muun muassa sinulle. Näin. On ollut hyviä. Tää on lihasyökasvi. Joo. Tää kukan näköinen. Ja nyt on taas ruoka valmista, Markus. Siihen se yrittää jahdata vielä haukia. Haukipihviä tähän annoksen päälle. On kyllä hyvä. Ei oo totta. Ai, uusi yritys. Ei vitsi mikä hauki kyllä. Ei kyllä tullut tollasta vastaan aikaisemmin. Siis mä törmäsin siihen uistimella monta kertaa sen päähän. Vaihdoin kaikki meidän uistimet mitä meillä oli. Kaikki käytiin läpi. Saara vaihtaa koko ajan. Meillä on 2 virveliä, se vaihtaa vuoren perään toisia uutta uistinta. Sitten mä heitän sen siitä, vien sen nenää edestä, pyrstö edestä. Osun siihen kylkeen monta kertaa, osun siihen päähän monta kertaa. Ei niinku mitään. Monta tuntia putkea vaan.
se sama haukea. Mutta ei sitä kiinnostanut. Alkaa vähän jännittää, että jos se helle tekee tällaista noiden ruokahalulle, niin tuleeko täältä sitten yhtään mitään. Sama paikka pari tuntia myöhemmin. Se haukea mun arkkivihollinen. Pistin vähän tummempaa kuvaa. Vähän aurinko laskenut, niin vähän luonnollisempaa väritystä sinne. Ja nyt tässä hetki sitten heitellään ja katsotaan tulisiko se. Mä en tiedä, me käytiin tässä kyllä uimassa, että se voi olla, että se lähti siinä uinnista karkuun, mutta toisaalta se oli niin ärsyttävä haukea, että saattoi tulla takaskin. Ihan vaan ilkkumaan. Pientä turhautumista oli ilmassa hetki sitten ja ehkä vähän edelleen. Ja niin mähän en käynyt siis uimassa, vaan ylitin paljain käsin käydä pyydystämässä se haue, mutta oli silloinkin vikkelämpi. Ui, hei, se olikin puurunka. Katoin jo, että sieltä se tulee taas. Mä alan nähdä sitä haukea jokaisessa vuodessa. Mutta oi, että kun sen sais tästä vielä, niin olisi aikamoinen draaman kaari. Mitäs sieltä tulee? Munakas. Katsotaan, meni aika täyteen. Niin mä just katsoin, että nyt on aikamoinen pannukakku munakas. Tää on munakokkelileipä. Tässä on hapajuurileipää ja sitten munajauheesta tehty munakokkeli. Siinä on salviaa, timjamia, nokkosta ja minttua ja sitruunakuorta. Siis meillä varmaan puolet tästä painosta on erinäköistä elektroniikkaa ja me ollaan vähän tämmösiä ultra-heavy vaeltajia. Viikonreissu lämmin sää, silti 100 litran rinkka täynnä tavaraa. Ja sit kun yritti punnita 20 kilo kalavaalla, niin vaan ei ehtinyt nostaa lähellekään irti maasta, kun tuli jo 20 kiloa erroriin. Pitää käydä vaan punttisolilla, niin sitten jaksaa nostaa. Ja se paino vaan. Hauki jäi. Hauki jäi. Mä itsehän en sitä kertaakaan nähnyt, mutta kiusas Markusta aika pitkään. Miksikä me kutsutaan sitä häntä? Aika vahva Pasi. Vahva Pasi. Joo. Te olette mahdollisesti tätä reittiä takaisin, niin ottakaa Pasi se kyytiin Pasi kyytiin. Joo. Pistikää komeaksi fileiksi, laittakaa kuvat mulle. Jep. Tehdään näin. Tehdään näin. Jäi Pasi kyllä vähän nyt pahasti kaivelee, että aamulla yritin vielä vähän heitellä, mutta se oli ehkä enemmänkin sellaista jo toivonsa menettäneen miehen heittelyä, kun oli niin tyyni pinta ja sitten mä näin sen veden alle, että ei ollut mitään kaloja siinä alueella, mihin mä heittelin, mutta silti yritin, josko Pasi nyt saapuisi paikalle, mutta ei saapunut. Lähdettiin tosiaan Vuontisjärvelle kohti ja lähdettiin oikaiseen vähän tästä omaa polkua pitkin sinne pohjoispuolelle, kun se eteläpuolelle näytti vähän leveältä siinä kartassa, enkä mä oon kattonut mitään ylityspaikkoja. Niin se pohjoispuoli näytti potentiaalisemmalta, niin kierretään sieltä ja sitten Routasen kurva katselemaan. Ai, pyörii vaan siellä. Hei hei! Hei hei! Käydään vähän testailemaan, että olisiko täällä mitään. Vähän matalalta näyttää taas tuo ranta. Kokeillaan tällaisella aika värikkäällä ja kirkkailla, että josko sieltä tulisi lottolippa. Hyvä Saara! Saaralla on kala kiinni siellä. Ota. Mä käyn hakee haavia ja... Kohdetalo! Odota. Oi, kyllä! Saara otti ensimmäisen kalan. Jui!
Onko elämä toka heitto vielä? Ja elämän isoin kala. Elämän isoin kala. Kohdekala saavutettu. Tuuletus vielä. Elämäni toka heittely, ehkä 3. heittely ja tämmönen tuli Mitkä on heti. fiilikset? No täytyy jatkaa, kerran tää oli näin helppoa. Ruokaa tulee. Näin helppoa. Ois vissiin sun pitänyt heittää eilen sitä Pasia sieltä. No mä taisin myös yrittää. Niin kyllä sä yritit kyllä sitä pari kertaa. Pasi oli vaan semmonen vähän jäyhä kala. Se Niin. vaan halusi pilailla. Tän nimi oli nyt pettymysmuusi. Jep, pettymysmuusi. Mutta tällä kertaa se ei ole pettymysmuusi, koska meillä on se kala, mikä kuuluu tähän messiin. Me otetaan aina tällainen pettymysmuusi mukaan retkelle, että sit jos ei saa kalaa, niin sit se on ihan hyvää silti. Täällä on kaikkea kuivattua kamaa, kuin kukkakaalia, kikhernettä ja muuta, että tää on oikein niin kuin ruokasa ilmankin kalaa. Hauki on hyvä kala. Siksi se oli meidän kohdekala. Kun yhden saa, niin riittää paljon ruokaa. Erityisen siistiä, että Saara sai sen hauen. Ihan täydellinen ruokakala. Siinä järvellä tuuli kivasti. Kun mentiin tänne metsäsiimekseen, niin ei näe tuuleja. Joku 28 varmaan. Mutta ei kyllä pitäisi varmaan valittaa. Kohta on kylmää, mutta toisaalta mä viihdyn mieluummin siellä kylmässä. Ehkä siksi mä saan valittaa pikkasen. Mä söin eilen niinku ihan vähintään 30 varmaan allergialääkkeiden voimilla. Ne oli kyllä kaikki sun Ne kimpussa. oli kaikki, mä tajun mitä. Jep. Ehkä meikä hiki tuoksuu parmojen mielestä hyvältä. Ja nyt mennään nappaa jalokalaa Tunturijärveltä. Heikka, sun edessä on semmoinen pieni suoalue sen takaa. Ja siinä oli ainakin jonkun nuotiopaikkakin, niin eiköhän täältä kalaa noussut siinä tapauksessa. Eikö se ole se merkki? Tai makkara. Kala tai makkara. Ei se välttämättä ole kala. Makkala. Äsken ehkä saattoi nykästä. Ehkä pientä elon merkkiä. Tää vaikuttaa just semmoiselta, missä olisi jotain taimenia tai harjuksia tai... Yhtäkkiä vaan iskee. Molemmat sai kunnon kokoiset ahvenet. Mitä? Näin ei saada mun vehjettä, kun Saara ottaa täältä ahveni. Kalaani kääntyi, kun mä ostin myös luvat. Se on varmaan se aloittelijan tuuri kyllä vielä. Katsotaan, miten kalaani jatkuu. No miltä tuntuu? On tää hienoa. Kyllä mä nyt silleen vähän ymmärrän, miksi te jaksatte heitellä täällä. Sähän otat ihan ihmeelliseen tahtiin vaan Niin, en mä hirveän kauan jaksa heitellä, mutta sit niilläkin kerran niin. Tulee. Äsken mä vaan heittelin koko ajan, se vaan soit mustikoit. Sit sä aloitat heittelyyn, niin heti tulee. Jep. Sit sä... Sama kuin päivällä. Mä vaan oleilin siinä ja sit mä olin silleen, no voisin mä kokeilla heittää. Sitten tuli hauki. Sitten tossakin mä olin vaan hoho ja ei täältä näytä nousevan mitään. Mä syön mustikoita. Sitten mä olin silleen, no ehkä mä nyt kokeilen. Ja sitten tuli yksi ja sitten tuli toinen. Henkala onkin ihan mega-ahvenet siellä. Joo, mä luulin, että me otetaan vaan näitä isoja. Täällä on Harri kiinni. Näyttää mittakalalta joo. Se haavi olisi kyllä ihan jees.
Se on mittaharri, ihan komea. Mä yritän pitää. No niin. No komea. Komea harri. Oi että. On oikein iso. Oi. Nice. Sellainen. Katsotaan paljon tää painaa. Mä en tiedä onko tää hyvä tää vaaka, mutta... Nyt se näyttää nollaa. No ei tääkö semmonen 600 grammaa. Ihan hyvä ruokakala. Hehehe. Ei niin hyvä kuin hauki, mutta menee. Se voi olla tällaista keppiä. Ja tästä tulee tää yksi kala tikun nokassa. Nyt tehdään toinen. Tärkeää olisi, että siitä tulee sellainen niinku lapamainen, niinku voiveitsimäinen. Eli terävä kärki ja sit ei pyöreä, vaan just tämmönen leveä, niin se kala ei pyöri siinä silleen holtittomasti, vaan pysyy paikallaan. Vanhalla paikalla. Eikö se ollut fiskarssi? On ahvenkesadilla ja alkupalaksi. Pieni tämmönen déjà vu. Oi. On kyllä hyvä. Tehtiin tämmönen hieno annos. Joo. Siihen nyt tulee vielä kalaa, kun saatiin kalaa. Mut tämmönen autenttinen maistiainen. No superhyvää. Viimeksi ei ollut mitään suolaa mukana vai mitä se oli? Niin kaldeoivissa sais unohtua. Mitä me tehtiin sitten? Me syötiin suolatonta kalaa. Mitäs nyt tuli siihen? Nyt tuli ne harjukset. Oi. Ei tätä nyt niin liikaa tossa kuin Ei, melkein voisi ottaa vähän lisää, eiks niin? Yksi ahven meni kesadilloihin. Pikkuahvenet ja paistetut ahvenet. Kaikki yksi tommonen kupilka täynnä kalaa. Mut kerro mitä sä näit tuolla. Siellä näkyy semmonen hyvän kokoinen pää uiskentelemassa. Ees taas. Tuo oli metrinen pää. Vähintään metrinen pää. Oho. Hei hei. Hei. Nyt me lähdetään töihin. Taas. Vielä joskus koko. Kyllä. Tämä on tämmöinen perinne, että pari päivää ja sitten ei kestä enää seuraa ja sitten pois. Joo, tuli työkeikka ja nyt on pakko lähteä pois. Joo, nyt jäädään ihan kahdestaan. Saadaan kaikki kalat itse. Niin, kaikki kalat. Eilen saatiin 7 kalaa. Jos me oltais se hauki syöty kahdestaan, niin huhhuh. Niin, se on kyllä pahaa. Ei voi kalastaa sitäkään vähän. Huomenna pitäisi vähän helpottaa. Tää 28 varjossa niin on Joo. aika tiukka.
Ainoa keino pysyä fiileen. Ja vähän kastella. Käy kastelee paidan ja lippikseen ja... Sitten täällä näissä shortseissa kun menee, niin kengät tulee täyteen tavaraa alta aikayksikön. Nähtiin tuolla, kun lennätettiin tätä dronea, että siellähän oli se komea vesiputous. Mä kyllä muistelin, että täällä on joku vesiputous. Mutta se ei nyt ihan alkuperäiseen suunnitelmaan. Mutta kyllähän se varmaan pitää käydä katsoa sieltä. Oli se niin komea tässä dronessakin jo kaukaa katsottuna. Että... Oho! Oi! Kaikuu! Hauska. Oli tää aika hieno kyllä. Mulle tuli ainakin mieleen vähän Kaldivin se putous, mikä viimeksi nähtiin. Mitäs Saara sulle? Silleen vähän toi Kaldivin putous, mutta ehkä kokonaisuus silleen Kivon kanjoni tai jotenkin tälleen tosi jylhä ja kapea ja massiivinen ja... Minne se lähti? Kunnon kaara. Täältä löytyi telttasauna. Sille ei kyllä taida tulla nyt käyttöä. Tultiin tähän tämmöiselle aika kookkaalle järvelle ja oli hyvän näköistä maastoa heitellä. Kierrettiin käytännössä koko niemi heitellen, mutta ei mitään havaintoa kaloista. Ja sitten on niin jotenkin pahtava aurinko vieläkin, että tuli semmoinen fiilis, että tässä ei ole ihan hirveästi mitenkään suojaa, niin siirretään vielä tonne 1,5 kilsaa eteenpäin. Kello on joku 7. On semmoinen fiilis, että tästä ei tule mitään kalaa ja haluaa vielä vähän kävellä jonnekin varjaisempaa paikkaa. Tällaista aika paljon kipuamista ja kapuamista. Mutta tää on hyvä. Tää on jyrkkä kulma, tietää, että pääsee mustikoihin. Niin, voi mustikkaa syödä vaan samalla kun nousee. Joo, tässä käden ulottuvilla. Nyt kerätään aamiaismustikoita ja sitten vähän semmosia jälkkärimustikoita kanssa. Täällä ei yleensä ole hirveästi ollut, että niitä on saanut yksittäin kerätä sieltä täältä noukkia. Katoppa totakin tässä noin. Ja nyt ensimmäisiä itikoita tulee. Ollut pääasiassa vaan parmoja ja polttiaisia ja ihan pikkasen mäkäräisiä. Mutta ei niitä parmoikaan onneksi silleen niin mitenkään ihan hirveän riesaksi asti ollut. Et pälinä puree, mut kyllä ne sit yleensä lähtee pois. Ihmestää kun huitasee. Tähän me meinattiin sit alun perin laittaa se teltta kartan mukaan. Ei näytä nyt oikein telttamaastolta. Pitää alkaa pyörimään tässä kyllä. Hetkeksi unohdin, kun tuolla oli niin hyviä telttapaikkoja aikaisemmin. Unohdin, että eihän tää Vätsärissä välttämättä ole. Kello alkaa olla 8 ja tää on ihan tämmöstä louhikkoa. Mä kävin kiertää tonne melkein järven toiselle puolelle ja ei löytynyt yhtään mitään. Kallottamalle järvelle. Jep. No, ei auta kun lähtee etenemään. Kyllä äsken oli vähän silleen, että olisiko sittenkin pitänyt jäädä sinne ekaa paikkaa, mutta toisaalta nyt on vähän tämmönen siedettävämpi lämpötila edetä. Niin.
Tässä on ensimmäinen niinku suht tasainen paikka, mihin teltan saa viimeiseen 2 tuntiin. Kyllä me tässä ehkä vähän opittiin, että jos on 7 illalla telttapaikka löytynyt, niin ei ehkä kannata lähteä etsimään uutta. Mutta toisaalta sitten ihan uskomattoman Ermaajärven rantaan päästiin, että onhan tää ihan huikea paikka. Mä oon vähän jotenkin skeptinen, kun toi näyttää niin karulta. Mutta ainakin syvenee tosi hyvin. Mutta mä en tiedä minkä takia tätä kutsutaan kalattomaksi järveksi, jos täällä olisi kalaa. Mutta miksi täällä yhtäkkiä olisi järvi, jos ei olisi kalaa? Että varmaan joku huijaus. Jotenkin tää lottolippu tuntuu uivan tosi pinnassa. Mikä on silleen ihan hyvä, ettei he jää ainakaan pohjan kiviä kiinni, mutta sitten toisaalta, jos on vähän tämmönen syvempi paikka, niin pitää ootella. Sitten sekin mietityttää, että milloin pitää vaihtaa uistinta aina. Onko se 2-3 heittoa tai joku 10 heittoa, 20 heittoa. Et jos se on vaan siitä, että ei vaan ole kala sattunut kohdille, eikä uistimen vika. Tai sitten siellä on joku Pasi, jota ei kiinnosta lainkaan. Mut hyvä sille. Pieni päivitys. Tässä oli pieni nykäys. Sitten mä mietin, että onko se kivi. Mut sitten mä katsoin, kun mä vedin sen, niin ihan joku pikkukala seurasi tätä. Et ei tää täysin kalaton oo. Mut toisaalta en mä ois halunnut sitä myöskään saliksi. Että... Löytyi vähän punikkitatteja tänään, niin ne on tämmösiä, ne tummuu heti. Mä ajattelin paistaa niitä tonne raviolien joukkoon. Meillä on tommosia huoneen lämmössä säilyviä ravioleja, niin sen takia niitä nyt on täällä vieläkin, jos joku ihmettelee, että eihän ne jääkaappiraviolit säilyisi. Ois kyllä säilynytkään tänne asti. En tiedä miksi tää mun puulaste tuli mukaan. Tarvittiin lasta. Eiks meillä ole toinen muovilasta myös? Toi on parempi. Se on ihan liian kuumaa vielä. Ihan liian kuuma. Se unohtuu, että se on kiehuvaa. Niin, tai kun kotona maitoa, niin se aina viilentää sen. Joo. Eilen illalla oli kyllä aika puhki sillä, että ei jaksanut kyllä. Vähän heitteli tätä rantaa, ei sieltä mitään tullut. Sitten mentiin nukkumaan. Sitten yhtäkkiä alkoi tuulla ihan tosi paljon. Ja sitten mä mietin, että mitenköhän ne meidän teltan kiinnitykset, että pitääkö ne, sit se alkaa se teltta vaan heilumaan. Ja sitten mä silleen, että pitäisikö kuitenkin mennä katsomaan. Kun väsytti niin paljon ja sitten makas siellä teltassa ja oli silleen, että nyt pääsee lepäämään, niin oli siinä pieni kynnys nousta. Mutta sitten toisaalta oli siinä kyllä se ajatus, että mitäs sitten, onko kiva herätä siihen, että nää lähtee irti. Joo. Joskus puoliyön aikaa nousen kattoon ja sitten siellä on just niinku melkein lähtemässä niitä kiiloja. Sitten mä sanoin, että tuuli silleen varmaan joku 12 metriä sekunnista tosta suoraan sen poikittaisiin teltan kylkeen. Ja siis vaikka täällä on kiviä, niin en niinku tajua, ei semmosia sopivan kokoisia, kaikki oli ihan liian isoja, niin sopivan kokoisia kiviä ei löytynyt kyllä kovin helposti. Että olisi aikaa vievä prosessi. Tää on kyllä just tällaista, että tonne pitää mennä, tonne noin. Sitten se on vähän, että mistä täältä menee, mut luulen, että no tässä itse asiassa meneekin polku. No ei tässä olekaan mitään kysymystä, suoraan vaan. Kun tästä kalattomasta järvestä lähtee etelään, niin ainakin karttaan on merkitty Vätsäri-nimi. En tiedä, liittyykö se suoraan tähän varsinaiseen paikkaan vai onko se sattumalta siinä
Mutta ainakin tää kartta, tää alue, mihin se on merkattu, niin on täynnä näitä ihan pieniä lampia. Ja sit täällä on aika paljon lähteitä, niin en tiedä mitä Vätsäri tarkoittaa, mutta jos pitäisi veikata, niin jotain niihin viittaavaa. Meillä onko sammakka täällä mukana? No. Ei loppunut edes siihen, mä ajattelin, että nyt se loppuu, kun sä kuvaat. Niin, mäkin mietin. Hikka. Se on melkein tunnin ollut tässä taas. Joo, mä heräsin aamulla myös siihen, että oli hikka. Ja kyllä se aina nukahtamaan lähtee pois. Mikään muu keino ei kyllä auta mitään. Mutta olisiko se nyt hävinnyt? Niin, en mä tiedä, auttaako se, jos puhuisi pidempään, koska silloin siinä tulee... Ei se hävinnyt. Ihan huikee toi Erämaajärvi. Sonja suositteli, sanoi, että sen kaveri oli sanonut, että tää on top 3 järvi Suomessa. Tulee luettua aika konservatiivisesti tuota karttaa, kun on jotenkin nyt taas tottunut enemmän se 20 metriä, kun on Sarkista tultu käytyä. Nyt täällä katsoo silleen, että okei, nyt on aika tiuhaa korkeuskäyrää, että tosta ei pääse. Sitten suunnittelee reitin aina vähän silleen loivempiin paikkoihin, kiertää ja sitten kun saapuu paikallaan silleen, että kyllähän tosta nyt pääsee ihan helposti. Pitäisi vaan miettiä, että jos tästä ottaisi 3/4 viivasta pois, että miltä se näyttää sitten siinä Sarakin kartalla, niin aika loivapiirteistä siitä siihen verrattuna. Ei jaksa rinkkasella kykkiin, niin nalkeneessa on hyvä tää. Saalista tulee. Katsotaan tuleeko taimenlammista tai lammesta kala. Yleensä se tulee ekalla heitolla tai tokalla. Tuli aika matala. No jaa. Ei se tässä videosta näy. Aika hiljaiselta vaikuttaa täällä. Hoppla. Yllättävän syvempi kohta. Toisaalta tässä näkee kyllä niinku kilometrin päähän, että tässä ei ole mitään. Tässä on kuivattu palkpaneer-kastike ja kuivattua tofua. Siinä olisi nyt valmis annos. Ja se kastike oli tosiaan kuivattu ja tossa on riisiä ja kauraa sekaisin 50-50. Ja sit mä otin mango chutney säilyy huoneen lämmössä, niin mä otin sitä tällaisiin pikkupurkkeihin vähän mukaan, koska se kuuluu olennaisena siihen makumaailmaan. Paremmin kuin toi Fresh-jogurtti, mutta otinpa nyt sitäkin, kun tää oli tarkoitus syödä aikaisemmin. Tuleeko tääkin retkiruokakirjaa Vol 2? Joo. Jää taimenlammet taakse ja taimenia ei saatu, mutta mahat on aivan täynnä. Tässä pidettiin parin tunnin sijasta ja pohdittiin, että mitä me nyt tästä tehtäisiin. Sattumalta törmättiin 3 tommoseen kalastajamieheen ja ne suositteli Pikkuäälisjärveä ja näytti sieltä oikein kartalta, että missä on hyvät leiripaikat ja miten sinne kannattaa mennä ja varmaan mennään sittenkin sinne.
Nyt kun saatiin kokeneemmilta vinkkejä, niin pakkohan on hyödyntää. Se oli ollut se yksi täällä joku toistakymmentä kertaa, niin sangen hyvin näytti ainakin kartan tuntevan ja mitä kalaa tulee mistäkin. Että rauto voisi mahdollista saada, tai on mahdollista saada, mutta kelit ei ole kyllä optimaaliset siihen. Toi taaempi järvi on se Pikku Äälisjärvi. Meitä ohjeistettiin kiipeämään ton Tunturin laen kautta. Noudatamme ohjeistusta ja lähdemme kapuamaan tuonne huipulle. Kaiken tän muhkura keskellä, niin tuolla näyttäisi olevan kyllä tasainen paikka, niin kuin meille luvattiin. No vitsi, toi jäi hyvin. No niin. Mitäs me pohditaan tässä tällä hetkellä? No nyt mä pohdin, että nää on mun lempikarkkeja. Kaikki tällaiset, missä on värikästä ja mustaa. Sitten me myös pohdittiin varmaan, että mihin me lähdetään kalaa. Joo. Toimintasuunnitelma. Kumpi ranta? Ja Vastaranta. Mikä on kohdekala? Nyt se taitaa olla hauki ei saatu, niin harjus. Harjus. Sekin on saatu, mutta mä en oo saanut. Okei. Entä se rauta? No, totta kai se on tavallaan aina ehkä kohdekala. Kaikki kelpaa. Niin, kohdekala on hassu juttu. Kaikki käy. Tai siis kaikki, jos ne on ruokakokoisia. Miltä se näyttää? Jep. No, kokeillaan taas tästä. Minkälainen se oli? Se oli varmaan rauta. Ei se tässä se seurasi tänne. Sitten se meni tonne kiville. Jaa. Oi vitsi, heitä uudestaan. Oliko se minkä kokoinen? Aika iso. Iso vielä? No siis semmonen ainakin, mitä me pilkittiin. Okei. Ei semmonen sintti, mitä me äsken nähtiin. Ihan kuin nyt olisi joku nykässy, mutta ei ainakaan tarttunut. Sitten jos sä tulet nykäsyn, niin tietenkin se on vaikea. En mäkään oikein osaa reagoida siihen. Että pitäisi tehdä vasta nykäsen. Siinä tulee perässä. Aina väistää tolleen loppumetreillä. Siinä kun haluat tulla. Oi vitsi, nyt on tiukat paikat. Nyt se tulee. Vastaisku sitten. Vastaisku sitten. Tossa se menee. Vedä vaan pois, ei se tuu sinne asti. Se on tässä näin. Se on tässä näin. Heti vastaisku vaan sitten kun se tulee. Meillä on tää rautu. Tää jako. Nyt on kalaki. Mikä se on? Pitää saada tää mun haavi täältä. Se on kyllä aika pieni. Onko se rauta? Tää on valkoinen. Onks tää nyt rautu? On se saleen rautu. Mitä sillä on valkoinen toi? Ei kai tää mukaan voi olla. Ei se suuren suuri oo, mutta rautu kuin rautu. Mutta tästä saadaan hyvä ruokakala. Meille sanottiin, että täällä on rautua täällä järvessä. Ja kyllä me ollaan nähty niitä useampia, isompia kuin tämä. Hieno juttu. Mahtavaa.
Oli ihan tuottoisa kalareissu. Elämäni 4. rautu koskaan. Ja siellä olisi ollut paljon isompiakin tarjolla. Saaran viehettä seurassa semmonen tätä varmaan vielä yli 10 senttiä pidempi monta kertaa ja meinasi iskeä kiinni. Ja Ei. sitten välillä oli 2 eri rautua. Mutta onneksi saatiin yksi edes ylös sieltä, että nämä on jotenkin tosi varovaisia kavereita. Laitetaan fileeksi ja pistetään pannulla paistumaan. Näistä ei tarvi nahkaa poistaa, kun ei ole ruotoja. Ei suomuja. Kello alkaa olla kohti 11 eikä ole syöty illallista. Ollaan oltu tuolla vaan heittelemässä ja kaunis auringonlasku. Mutta jotenkin toi nälkä häviää, kun pääsee... Varsinkin kun näkee vilauksen jostain kalasta niin, siellä. Ja siis niitä oikeasti niitä seuraili koko ajan, tai ne ei koko ajan, mutta silleen niin aika paljon meitä. Ja sitten näykki välillä viehettä, mutta ei ne oikein jäänyt kiinni kovin herkästi. Ai että kun on hieno punainen. Oi. Kunnon punainen. Vähän suolaa päälle. Vähän lisää vaan. Tuleeko ole hyvää? Mä odotan kovasti tän maistamista. Oi. Onnellinen kalamies. Wow. Viimeksi oli öljyssä paistettu rautua ilman suolaa. Nyt on voissa paistettu suolankaan, niin tää on ehkä vähän parempaa näin. Voi olla, joo. Oi. Varmaan ihanaa. Oma saalis täältä kaukaa Vätsärin erämaasta. No niinpä. Siinä madame. Kiitos. Päätin tehdä tämmösiä aamiaiskesadilloja, koska meillä on tosi paljon tortillaa varattu sitä varten, että jos tulisi tosi paljon kalaa. No ollaan me aika paljon kalaa saatu. Ollaan joo. Tähän tulee biskoff-tahnaa. Ja mustikoita vai? Ja sitten mustikoita. Niin. Vähän vielä ehkä. En mä ajatellut, että se näin hyvää on. Oi. Jostain syystä tulee mieleen kesän ja huvipuistot. Varmaan siksi, kun tää maistuu vähän letulta ja mustikkapiirakalta samaan aikaan. Vaimo, näitä pitää tehdä lisää. Lähdettiin Äälisjärven rantoja pitkin etenemään etelään ja tänään on tämmönen ihan täysin optimaalinen etenemiskeli. Eli vähän pilvistä, vähän viileä. Tuolla edes näyttäisi olevan vähän sadepilviä. Siellä näyttäisi satavan, mutta ne ei näytä liikkuvan tähän suuntaan. Nyt me ollaan edetty puolesta tunnissa reilu 2 kilsaa ja matkavauhti on vähän pikkasen kovempi kuin edellisiin päivin. Huomaa, että on täälläkin helpompaakin maastoa ja sitten kun tää pahin helle on pois ja rinkat on vähän kevyemmät, niin pääsee ihan hyvää vauhtia liikkumaan näillä ylängoilla. Saatiin me vähän sadettakin. Jep. Tässä alkaa sataa vähän kovemmin. Alkoi sataa vähän kovempaa. Mä mietin, että sadehousuja ei tarvi, koska ei oo yhtään kylmä ja sit iho kuivuu silleen nopeammin kuitenkin. Mut entäs sit, menee sukat? Kengät tulee olemaan kohta ihan älytymärät, koska ne on joka tapauksessa sit niin varvikko on kuitenkin kohta märkää. Mut ehkä täällä kesä vielä kuivaa sen. Kyllä. Siihen on kova luotto. Me ollaan nyt jossain tossa noin, niin kohta tulee järvi, mennään sen oikean reunaan tonne Runojärvelle ja siitä sitten varmaan näitä tuntureja pitkin tonne Harrijärveä kohti.
Noniin. Tuo hyvä kokoinen ahven kiinni täällä. No, tämmönen ihan ok. On ruokaa! Ai mitä Saarallakin heti kala, mitä älä nosta. Vedä tänne päin. Noin! Ensimmäinen heitto. Kunnon kokoinen ahven siinäkin. Yes. Onko kala vai? Taas on kala. Ai. Mä ei käsitellä näitä edellisiä kaloja, kun Saara vaan ottaa. Odota. No niin. Ihan hyvän kokoisia syömäahvenia. Hei, nyt tää on vähän pienempi. Mut on sekin syömäkokoinen kyllä. Sitten sä oot vähän liian tehokas, hei. Pitäisikö meidän käsitellä nämä kalat eka ja sitten jatkaa heittelyä? Mä ajattelin, että jos otetaan ne kerralla. Kerralla. No se on ihan hyvä taktiikka. Ai nyt se vedät. No pelkää. Oi. No niin, lisää ahvenia. Älä. Se irti vielä. Se on kunnon kokoinen. On toi Saara kyllä kova. Mitä vitsiä. Tämmönen samanlainen yli 200 grammanen. On komea saalis kyllä, kun katsoo tässä näin. No ei edes 10 minuuttia, 5 minuuttia kalastettu. Ja nyt sä oot saanut yli puolella heitoista on tullut kala. Niin. No tällaisia 220 grammasia. Pari ja sitten pari vähän pienempää. No niin, kalastaja käsittelee kalan. Ei nyt mene ihan viimeksi meni ihan hienosti, kukaan ei kuvannut. Ja vähän lisää kesadilloja. Oli aamiaiskesadillat. Nyt on alkupala ahvenkesadilla. Jos on nähnyt Kaldai-videon, niin tuttua. Siinä on ihan vähän juustomurua. Sitten tulee ahvenpalasia. Ne kypsyy tosi nopeasti sen kesadillan välissä. Sitten tulee vähän tätä Rajamäen tillietikkoa. Joo, tätä voisi myös käyttää vaikka just siihen muusin, kun tää on tosi hapanta. Niin vaikka se muusi aterian lisukkeen tälleen pikkusen, niin siitä saa just sitä happoa, mitä sitten yleensä haetaan vaikka sitruunasta. Mitäs Saara, kun sä sanoit sun mielipide kalastuksesta ja on ehkä saattanut muuttua nyt? Niin kun se on ollut ennen vähän silleen tylsää mun mielestä, kun kalaa ei tuu. Nyt kun tosiaan tuolta on tullut, niin nythän tästä on vähän silleen innostunutkin ja miettinyt, että kyllä mä ymmärrän, että miksi ihmiset lähtee kalastaa. Että onhan siinä oma jännityksensä, kun sä heität sen siiman sinne veteen ja sitten on jännää, että nouseeko siellä ruokaa vai ei. Sä oot ollut meistä selkeästi se tehokkaampi kalastaja kyllä. En mä pysy enää laskuissa paremmin saanut kaloja tällä reissussa. Niinpä. Päädyttiin siihen, että lähdetäänkin alimmaiselle Aittejärvelle sitten yöksi. Siinä näytti olevan semmoinen hieno niemenkärki, mihin saisi hienosti teltä. Se oli se Ylänkö-alue tosi upea, mutta kyllä tää mun mielestä tää Vätsärin perusmetsäkin on ihan uskomattoman hienon näköistä. No Vätsäri on ollut mun lempierämaa tähän asti. Täällä ei näe kauhean kauas yleensä. Että sä oot aina jossain kumpareessa tai kumpareen takana tai siis jossain kuopassa. Ja sitten pitää aina vähän niin kuin mennä kattoo sen kumpareen toiselle puolelle, että sä tiedät mitä siellä on. Ja kalaa tullut. Kalaakin tullut vielä. Mun mielestä tää on hyvin erämainen erämaa. Tosi karua no kai se karuksi voi sanoa. No ei ehkä karua, tää on kyllä aika hienoa tää. Oli se Ylänkö-alue ja oli karua. Ja sitten on niinku vaikea kulkusta kivasti, että joutuu vähän katsella mihin astuu ja on silleen sopiva haaste ja hapotus päällä, niin kyllä tää menee itsellekin sitten varmaankin lempierämaaksi Suomessa tähän mennessä. Ainakin tälleen kesäaikaan.
Sieltäkin sai onkimalla saalista. Kyllä. Mut onkiminen on kielletty virtaavissa. Oho, suuntaan karkkiin. Käveltiin tänne alempiin Aittajärveen Niemenkärkeen ja ei oikein telttapaikkaa ja toi ranta on tosi matalaa ja sit se ranta mitä me suunniteltiin, että kalastetaan niin on kunnon vastatuuli, niin ei kyllä mitään saamaan saada mitään kalaa, mutta lähdetään taas siirtymään lisää. Kello on 7 ja edelleen etsitään telttapaikkaa. Alkaa tulla klassinen. Katsotaan tässä koko ajan matkan varrella, että mistä löytyy hyvä. Karkeista vähän nyt kävelyenergiaa. Paineltiin kompassisuunnalla vaan vaaraa ja kaihto, mutta hirveätä tahtia 2 kilsaa puolessa tunnissa tähän seuraavan järven rannalle ja nyt täältä vaan jotain telttapaikkaa ja kyllä tää ainakin kivemmalta vaikuttaa. Mä en tajua miksi mulla on sukat jalassa. Mun papalla Hannulla on ollut tapana kertoa sellaista kalastustarinaa siitä, kuinka hän on saanut hauen sillä tavalla, että on heittänyt ensin kaislikkoon uistimen ja se on jäänyt siihen. Se ei mikään kovin iso voi olla. Roikkumaan ilmaan. Ja se tulee niin kevyesti. Sitten se hauki on hypännyt ja napannut sen uistimen siitä ja sitä kautta hän sai sen hauen. No, kyllä se vähän laittaa vastaan, mutta kyllä se niin kevyesti tulee, että älä nyt mene minnekään sinne. No, minne se menee? Oi, mitä? Onhan se ihan... Hei, se on hyvän kokoinen kala. Se on iso ahven. Oi jumo! No on se komea. On tää isompi. Oi. On se ihan komea kokoinen. On. Tosi iso. Tämmönen hyvä ruokakala. Niin nyt on hauska huomata, että... Ootas, Saarella on kala. Odota, älä ihan rauhassa pidä sivuun, vapa sivus. Mulla on tää mun edelleen. Hyvä. Hui, se tekee oikein tommosen... Onks kova veto? Tätä nykyään mulla on itselläni vastaavanlainen kalatarina kerrottavana. Ahven kanssa. Se on ahven parvi, kato. Mitä? Ota nää. Mä otin yhden ilmaan tätä. Onks tää nyt sitä verkkokalastusta? Mä keskityin nappaamaan jo sellaisen, joka seurasi tätä. Ennen. Ja ihan kunnon kokoiset tällaiset. Ennen ilman haavilla saanut tällaista. Ui vitsi. Noniin. Huhhuh. Onko se tarkistanut, että se kuvaa silloin, kun sä luulet, että se kuvaa? Ei ole mitään hajua kuvaukseen. Miten näkyy jo punainen? Noniin, sit se kuvaa. Siitä, kuinka mä oon Vätsärin erämaassa saanut haavilla melkein 300 grammaisen ahvenen. Ahvenparvi seurasi Saaran uistinta ja yksi oli kiinni ja siinä sitten ajattelin, että no yksi on turvattu melko lailla saaliiksi, niin kokeillaan ottaa siitä vierestä ja en tiedä mistä kekkasin sitten siinä yhtäkkisesti tällaisen niin sanotun ässän vetää hihasta, mutta aika makoisa lopputulos. Aika paljon voita kyllä.
Kyllä ne tarvii. Näiden kanssa tulee tommoista hernetöhnä tahnapastaa. Oi. Voi. On hyvä. On herkullista. Sait viikon kalastusluvan. Niin kuin en mä tiennyt, että tykkääkö mä kalastuksesta vai en. Mä ajattelin, että enhän mä sitä että mä voin nyt kokeilla vähän, että miltä tää nyt tuntuu. Ihan hauskaa, jos muutkin heittelee. No tavoite oli saada 1 kala. Ja sit me edes ihmeteltiin kyllä äsken, kun me laskettiin, että me ollaan saatu yhteensä jo 14 kalaa. Jep. Tällä reissulla. Ja me ollaan aina lopetettu se kalastaminen kuitenkin siinä vaiheessa, kun oli vaan ruokakalat saatu. Aika vähän tunteja ollaan kalastettu kokonaisuudessaan. Kun on kuitenkin silleen vaellus on pääasia siinä, mutta kyllä tässä käytetään enemmän kalastamiseen aikaa kuin reissulla, jos ei kalasteta ollenkaan. Vähän niin kuin mehtämikkamaisesti, että sekin vaeltaa ja sitten se myös kalastaa ruokaa. Mutta sitten mä jotenkin ajattelin, että tämä menee silleen kuin mehtämikkokin, että se on aina se reissun huippuhetki, kun tulee se yksi kala. Tai ehkä 2 kalaa. Mutta jotenkin, että eihän niitä nyt sieltä koko ajan nouse, että sä voi laskea silleen aterioita. Mutta tänne olisi pitänyt varmaan lähteä kyllä silleen mehtämikkomaisesti, että sulla on vaan sitä muusia ja pastaa, ja sä syöt sitä muusia ja pastaa pelkästään. Ollaan aika vaikeuksia syödä noita ruokia ja sitten mietin, että mistä tää johtuu, että mä oon aivan ähky koko ajan. Siis ihan täyteen ängetty. Jos vetää 14 kalaa toitten muuten ruokien päälle, niin... Niin, eikä ne muutkaan kovin pieniä lasku. En mä laskenut silleen, että me saatais yhtään kalaa. Jep. Että ne on ihan kunnon ateriat. Lähdettiin nyt tosta nimettömältä järveltä etenemään tämmöistä poluttomia teitä hetken aikaa. Muutama kilometri ja sitten tullaan se polulle, mikä vie sinne Solmusjärven tuvalle. Niin varmaan sitten hypätään polumatkaa ja kuultiin yhdeltä kaverilta, että niiltä järviltä olisi tullut harria aikaisemmin. Sitten käydään katsomassa, että saisiko vähän lisää kalaa. Aamulla ei uskaltanut enää kalastaa siinä pelossa, että tulee lisää kalaa. Tämä Vätsärihän on täynnä pieniä lampia ja järviä ja aluksi kun mä katsoin sitä karttaa, se oli aika luontaan työtyä, kun oli sille, että miten tuolla oikeasti niin suunnistetaan. Että varmaan tosi vaikeet, mutta itse asiassa mä oon huomannut, että ne järvet ja lammet auttaa tosi paljon niin itsensä paikantamisessa. Mutta sitten kääntöpuolella pitää koko ajan olla selvillä, että missä on ja koko ajan pitää katsoa kartasta, että minne menee. Ja pieni lime päälle, koska kyllähän tälleen loppureissusta edelleen tuoretta limettiä. Olimme kuulleet Vätsärin erämaasta lukuisia kertoja. Sen hyvin erityispiirteisestä järvien pirstomasta kivikkoisesta maastosta, missä kulkeminen on haastavaa, sekä erityisesti noiden vaikeiden taivalten takana odottavista uskomattomista kalasaaleista. Vätsäri, kalastajan paratiisi ja painajainen. Nyt on kala. Toinen heitto täältä päädystä. Ei kun harrilta näyttää kyllä. Ei se niin pieni ole. Ei se nyt niin pieni ollutkaan. Oli liian pieni.
Sinne läks. Mutta se, mistä emme olleet kuulleet, oli Vätsärin erämaan poikkeuksellinen kauneus. Kuinka se yllätti joka kiven ja kukkulan takana kulkijaa odottavilla uusilla maisemilla. Kuinka välillä näki vain lähelle, kunnes näkymä taas avautui ja katse pääsi liitämään kaukaisuuksiin. Vätsäri, luonnossa kulkijan paratiisi. Ja painajainen.